Huippusulta suksiseppä Jani, moi! Nyt tutustaan rinnelaskija vähän leveämpään suosikkiin, eli keloon. Kelo on ketterä, hauska ja takuuvarma hyvän mielen rinnesuksi, joka on vaivaton heittää kantilleen. Kelo on suunniteltu ensisijaisesti hoidetuille rinteille, mutta kelossa näkyy meidän brändin vapaalaskusta ammentava historia. Suksen keulassa oleva kevyt rokkeri ja varsin loivat keula- ja perään muodot toimii vaihtelevammissakin olosuhteissa, esim. Iltapäivän kuluneissa rinteissä ja rinteen vierustoja laskiessa. Lisäksi suksi on kohtuullisen kevyt rinnesukseksi ja tekee siitä helposti puolelta toiselle heiteltävän suksen. Jalan alta suksella on leveyttä 84 milliä ja pituudesta riippuen kääntösädettä suksella on 14-17 metriä. Tähän kun yhdistetään suksen miellyttävä dynaaminen kärki, niin käännöksistä tulee mukava hallittuja ja ketteriä. Jämäkkä saarniydin ja spinnovan kuidut takaa mielettömän vauhtikestävyyden ja iskunvoimennuksen. Kelo on siis kaiken kaikkiaan nautinnollinen seuralainen, joka tekee laskemista helppoa ja luotettavaa. Suksi toimii hyvin eritasoisille laskijoille. Aloittelevallekin laskijalle se on helposti lähestyttävä, mutta tarjoaa reilusti nautintoa kokeneemmallekin laskijalle. Vauhdikkaammalle laskijalle valitsi omaa pituutta vastaavat sukset. Jos taas nautit vähän rennommasta laskemisesta, harkitsisin vähän itteeni lyhyempiä suksia. Jos hauskat ja monipuoliset rinnelaskupäivät on sun juttu, niin hanki itsellesi kelot.